Noin, noin, noin. Me muuten tajusin, että me en ole vähän aikaa tehnyt mitään. Ui, me pääsen siitä ohi jostain jollain tavalla. Katsotaan, pääsikö mehän tän demon luokse! Fuck. Niin, mä tajusin, että mä en vähän aikaa hetkeen tehnyt näitä vanhaa kunnon live-kommentaria, jotka periaatteessa mun kanava vähän niinku alko. Tai alko ja alko. You know. No siis, vähän niinku se pääjuttu, mitä mä oon tehnyt aika paljon mun kanavalle, niin mä en oo sitten tehnyt nyt niitä niinku... En mä tiedä pitkään aikaa. Minkä takia ajattelin nyt sitten... Kokeilla tehdä semmoista... Goddammit, spy! Tää on hyvin outoa, koska... Mä en oo tehnyt tätä vähän aikaa. Missä se on? Siellä. Boosted. Miksi se sytyy palaamaan? No niin! En mietin, että mikä hemmetti kuolemattomuus sille oikein oli. Mutta ei sille sit ollutkaan. Tois joku siltä vähän rupes näyttää. Voitko ampua lisää niitä roketteja? Roketteja. Mä en edes niinku muistanut, kun Aukardin nää live-kommentarit on. Koska nää oikeesti on meidän kartti ihan hemmetin takana. Meillä on vain yksi sniper istumassa tällä kartilla. Joka ei sit enää... Mitä Joo, ei mulla muuta kuin, että oot se spy. Oot. Sellainen setti sit sieltä. Lää mun muuta! Me tarvitaan enkö? Mulla on yks HP. Medic. Oot sit tosissas. The engineer, please, can you come out? voi. Kattokaa, kun me rippaa tälle heville! Joo! Hieno näköinen. Die, kuolkaa typerät sniperit, nyt me vihaan teitä, kukaan ei tykkää tästä, te olette ihan TF2 noobeja, teillä ei ole hattuja. Oh, for fuck's sake, why? Why did you do this to me? Ai, okei, joku muu snipaa sen, miksi toi soldier on noin hyvä klassi? Ei, peru vielä. Itse asiassa, minun aimi on niin huono, minä en osu edes oikeeseen klassiin, kun yritän. Jää. Minun kuumottaa, minä tiedän miksi. Minä en tiedä miksi minun kuumottaa, mutta jostain syystä tämä kuumottaa ihan saakelisti tätä TF-pelaaminen. Ehkä se johtuu siitä, että minä en ole pelannut tätä vähän aikaa, niin nyt kaikki on taas niin jännää ja uutta. Ui, pyrviä. Holy shit, minä olen saanut enemmän täällä Soldier-pisteitä, kun minä sain pyrolavit kahemmat siinä aikana. Ja loppu, niin on todennäköisesti tullut. Tai sitten ei. Voisko mennä pois? Ei! Ei! Mene pois! Älä tee sitä! Hyvä sentrypaikka sieltä. Mä niinku oikeesti. Ihan keskellä karttia. Ei siinä jos tykkää. Ihan mielipide kysymys. En tehnyt kyllä yhtään mitään tässä pelissä, mutta... Vai sit on? You're now defending. Vastahan me defattiin. The fuck, man. Ui, look, Gritskrieg. Mie en tykkää Gritskrieg. Okei, noin se ei nähdä. Spammi kartille saa pisteitä. Jei, hyvä peli. Tiedä sitä spii! Hyvä. Holy shit. There's too much people. Mä kävelin suoraan. Suoraan siihen rakettiin, oikeesti. Do what you want, cause a pirate is free. And you are not a pirate, fuck. Okei! Okay. Sellaiset kritit taas sieltä, no ihan yhtä paljon meikin vetänyt krittejä, että tota... No! FPS, don't betray me! Ai saakeli, toi pahto sattuu. Ei hitto, tämähän on väärä peli, äkkiä takas. Tapellaan nyt melee, hei ihan oikeesti. Kauan se vie sulta tajuta, että me tapellaan melee. I defend this point till the very last breath of mine. Fuck.